Joo, sakoilta ei olla kyllä nyt vältetty. Kolmannet sakot vai monennet? Kolmannet ainakin, joo. Ekat pysäköintisakot. Sakot siis tuli, kun oli 6,10 metriä risteysalueelta. Ja täällä se on 10 metriä. No niin, täällä näkyy jo vettä. Edessä siintää Ruotsi, taakse jääköön Tanska. Tämä on pitkä silta. Nyt ei tule tässä tuuleva aluetta. Jep. Se on pitkä silta Ruotsi. Heija, Sverige! Ei tuu uutta maata kenellekään, mutta lähellä ollaan kotia. Ruotsissa ollaan. Tultiin nappaa vähän kahvia tästä Ruotsikalta. Tässä on tämmöiset yhteiset vessat ja sitten käsienpesumesta. Täälläkin on Circle K. Täällä on hyviä kahveja. Kymmenentenä hernekeitto ja ohukaiset. Tuo nyt tykkäsi tästä limusta. Onko se Trocadero vai? Joo. Joo. Vantaa, Oulu, 6 tuntia 20 minsaa. Matkaa ja Ruotsissa on kaikki hyvin. Tämmönen pysähdyspaikka täällä. Ja löytyi kuulemma vessan tyhjennykset, isot rouskikset, veskit ja mitä vielä, suihkutkin varmaan. Tässä oli se vessan olisi tyhjennys. Olisi yllättävän siisti. Tommoseen vähän niin tyhjennyt vaan ja huuhtelet. Kotimatkalla, katsoin niitä ohi kulkevia. Täällä on Iso Juula, Willys. Ja tää Willys on ruokakauppa. Mennään käymään. Aina suomalaista lihaa. Voidaanko se ottaa lauma tai makkaraa oikeesti? Joo. Oi oi, skinkke osti. Mitkä valikoimat? Meloni ja valiolta. Nom. Oi oi. Knäckebröd. Sinin tuotteita. Ruotsissa tultiin tekemään evästä ja jaksoa. Vähän YouTubea. Joo. Ja Juhalle tulos pieni annos kanakebbeä täällä. Niin, tää on niinku se. Kanakebappia. Kebab sauce. On valkoinen ja mieto. Joo, mä jo loput. No. Hyvää yötä. Ruotsista viimeinen yö. Oliko tää Nordköping? Joo. Nordköpingistä sitten on 2 tuntia. Kapelskäriin, niin aamu jatketaan. Auto on käynnistynyt. 6.26. Täällä oltiin yötä. Kapelskärin satamaan. Mä lähetin Tonille viestin, niin se kuuluu tuolta. Huomenta. Saako jotain musiikkia? Ja sit mentiin. Happy! Tänään ollaan yöllä kotona. Outoo! 2 viikon jälkeen. Saarissa nyt selkeää 7,7 celsiusastetta. Selkeää tuntuu kuin 8 celsiusastetta tekuissa. Tuulen suunta etelä-auringon nousu 6.12. Auringonlasku 19.03.
tulee mörkö. Good morning. Tonipsi lähti siis ajelemaan ja nyt pysähdyttiin Sirklä koossa veskissä ja hakee ehkä jotain kahvia tosta. Aamupalaa takapenkillä. Let's duunataan. Yeah. Ne kaffii. Tulipas hienot leivät. Alkaa ainekset loppumaan, se on hyvä. Toi Virossa ostettu margariini alkaa olla nyt loppu. Täällä Ruotsissa. Chili on loistavaa. Joo, kannattaa kokeilla chilileivän päältä. Ja täällä menee Ruotsin pääkaupunki, Tukholma. Ajetaan siitä ohi. Juhnu löysi Madventures-kirjan. Miten on reissu maistunut? Hyvin on maistunut ja nyt lähdetään etsiä sinappia tuosta. Joo. Kaupasta. Äänti soitti, että voidaanko tuoda sinappia. Sinappia ruotsalaisesta kaupasta, niin ollaan käydään hakee. Käytetään erikseen. Voi olla, että me ostetaan jotain muutakin, vaikka laivaa joku limppari tai... Never know. Tuliaisi. Luksuslaivalle menossa. Joo, mennään luksuslaiva Finlines. Mikä se oli? Mä katsoin vaan, että se oli niinku halvin ja mä ajattelin, että se on joku rahtilaiva tyyli. Joo, ei oo. Siellä on ulkopuolella on näitä spa-osastot. Sitten tuli saunallinen sviittikin. Siellä on. Ja poreammellinen sviitti. Ja... Niin, neitsyt risteily oli tehty tänä vuonna, että... Se on ihan upo uusi. Niin. Iso kauppa. Vitsi, mä tykkään näistä ruotsalaisista ruokakaupoista. Paljon juurttituotteita. Panko, pian päästään näkemään Panchon kanssa. Matchi matchi vessa, vaatteisiin sopiva. Koht mennään Kapelshaadun laivalle. Nyt ajetaan satamaan. Kotimatkaa. Finlinesin satama Kapelshaarissa. Ekaa kertaa täällä ainakin meikäläinen. Teikäläinen myös. Vähän kirjoittelen ylös, mitä kaikki on tehty. Ja sitten mennään tuonne noin. Pasi-Tuuli ja Juha is here. Ja Botskiin ajetaan. Onks kivaa? Meillä on aika... On jännää. Ruhtinaallisesti tilaa, tai niin vaikuttaa, että tässä ei ole hirveästi muita, vai ollaanko me vaan vikat? Ei täällä ole paljon porukkaa. Ihan empty. Syyskuun 15. päivä. Suomalainen rekkari, 2 viikkoa. Ja siis näin tyhjä täällä on. Tyylikkäänä taas täällä laivalla. Mut siis tää on makee. Uutta pintaa löytyy. On niinku erilaista. Valoja. Tilaa on. Suomen kieltä lukee. Wow. Fish and chips ja bisse. 19,90. Siellä olisi lemmikkialue. Siellä on kahvila. Aika kiva. Ja itse pitää mennä kyllä katsomaan maisemia kanssa. Okei. Okay. Wow. Täällä ollaan vielä Ruotsissa. Aika kivat mestat. Tiesittekö te, että Tanskassa maksaa, kun ajaa sillä yli?
Mä tiesin. Mutta mä en tiedä, että se maksaa noin paljon. Niin. Mitä yhteensä 200? 200 euroa. Vähän reilu. Eli toinen silta oli se, mikä meni Kööpenhaminasta Malmöön. Se oli isompi silta. Ja mikä se toinen silta oli? Oliko se vaan niinku... Se oli siellä lännempänä Odensa ja jonkun toisen paikan välillä. Se oli ihan niinku Tanskaa. Kahdella kentällä 4 minuuttia. Liian mukavat pelituolet. Sitten toi liikkuu vielä tonne eteen. Jaha. Nyt lähti juhnukin. Ei se kuole, jos mä teen startnappit. Painoa vahingossa. Tulin tutkimaan vähän paikkoja, kun näin jäi pelaajille, mutta siis... Tää on kyllä kunnon luksus. Sitten kun täällä jää porukkaa. Tänään päästään poreisiin. Siellä on ulkoporeammeet myös. Ja täällä olisi sitten myös itsepalvelutilaus, mutta se on vielä suljettu, kun toi ravintolakin on kiinni. Autokannet. Eläinten ulkopaikka. Sitten saunaa kuskeille. Sitten löytyy pelipaikkoja, ruokapaikkoja. Lemmikkien alue, perhealue. Lounge. Täällä on myös joogasali ja gymi. Toi höyryspaa. Aikamoiset maisemat. Kiva olla kotimatkalla, kun pääsee näkemään kuin Panchoa. Mut muuten vois voin olla vielä reissussa. Mut joo, aina jossain vaiheessa reissu alkaa, sen paras fiilis. Se loppuu vähän haikea, mutta muistot jää ja kotiin on aina kiva kyllä palata. Ja arki on ihanaa. Ja tässä näkyy tää meidän reitti. Kapelskäres Longnäsin kautta Naantaliin. Ollaan siellä 20:10 ja sitten sieltä parisen tuntia kotiin. Mutta oli siis nopeampi ja edullisempi kuin Tukholman kautta. Pelihuone. Tää on paras peli tää. Hit the green. Okay, katsotaan. Hit the green, niin joo, aina kun tulee vihreä valo. Hyvä, hyvä, alhaalla. Ala. Oi, ammu. Nyt lähdetään pelaamaan, otettiin oikein kengätkin pois. Pääsee paremmin potkimaan. Eli vihreitä potkit, kun tulee. Vihreitä potkit ja lyöt. Potki, lyö. Alhaalla on. Potkase. Potki. Vihreä. Ei olekaan hyvä. Lyö, potki. And fight. Lujapa. Suppa on lyöty. Huhhuh. Sait sä noin surkeen tulokse? Eikö sä sait? Suppa halusi sitä lakritsia siellä Keski-Euroopassa, niin täältä nyt sitten saa ja vaikka kuinka paljon. Shopping. Täällä on ihan niin liivei. Ja osta 3, maksa 2. Mä oon tämmönen testissä. Missä kaikki koirat on? Tässä on ihan koirapuisto. Helikopterilaskeutumisalue. Jee! Mikä juttu?
kohan oli sun reissun paras kohokohta? Kattajärvi. Passu Penni. Mikä sun? Kohta ulkopuolellas. Jee! Vuoret oli kivoja ja... Uiminen oli kyllä parasta. Ja vuoret. Ja justi Pohjois-Italia. Siitu Samit, you know. Kardal Purjolla vuorilla. Aika makeeta. Uus Finlandsin laiva. Kuvaat sä itse? En. Kuvaan näitä penkkejä. Mä oon kyllä kuvannut tähän kameraan tällä reissulla aika paljon. Ja tälläkin videolla. Juha ei oo nähnyt niitä pätkiä. Näis vois hengaa. On muuten lämmin, aurinko lämmittää. Ja on Fletianin majakka, rakennettu vuonna 1953. Valo on 26 metriä korkea. Tuolla on joku semmonen majakka. Tuo nipsi löysi 10 setelin, kun se kävi Italiassa puskapissalla, niin nyt katsotaan, että poikiiko tämä 10 € sinulle enemmän kuin sen 10 €. Toivotaan, toivotaan. Peli onnea. Hei, dräng. Dräng. Naudan sisäfilää. Oi noin. Mulle on grillikana. Tuulina. Täällä odotettiin lupaa, että saa alkaa syömään, niin nyt saa alkaa syömään. Hyvän näköistä settiä. Kana Caesar, patatti ranskalaiset, loaded. Sitten burgeri. Mulla on mustikkalimo ja alkoholiton olut. Ja Juhalla on siellä burger. Sit mennään uimaan. Spahan. Höyryspahan uimaan. Olemme ihan täynnä. Onks täällä varma? Täältä löytyy myös kuntosali. Ja sitten spa. Ja ollaan saaristossa. Turun saaristossa. Wow. Mikä tunnelma. No niin, täältä löytyy tällainen ulkospa. Täällä on valokuvaaminen kielletty, niin extreme hazard. Mut varmaan maistuu, vai? Hölli. 2 viikkoa autossa, niin kunnon suihku ja muut, niin ei paha. Okei. Hieno sauna. No vitsi, meni jo höyry. Mitäs dikkasit spaasta? Oikein mukava. Porealas oli best ja sauna. Ulkoporealas, nice. Ja tää sää. Sitten katsellaan vähän juomia. Alukset näkyy tuossa aika selkeästi. Kela kun tulisi joku juttu, niin miten helppoa. Miinalaiva tuli aina tuossa parkissa. Laivasta on tie. Kohta ollaan Naantalissa. Päivä vietetty täällä huippuristeilijällä. Huippulautta. Onks maata mitään? Kiitos, tuli ainakin joku yli 6000. Kiitos reissusta. Kiitos reissusta. Oli hyvä reissu. Elämäni reissu.
Montako maata tuli? En mä tiedä. Viro, Latvia, Liettua, Puola, Tšekki, Slovenia, Kroatia, Italia. Itävalta. Oli jo tuossa aiemmin tuossa välissä. Saksa. Saksa. Tanska. Tanska 11. Ruotsi. Ruotsi 12. 12 maata! Voitteko uskoa? 2 viikkoa! Se on nyt koettu ja onneksi on muistot. Täällä ja nämä videot. Täältä ne löytyy. Sinne se arska menee. Moi moi. See you. Ja hei, mulla on viikon päästä syntymäpäivä. Ja mulla on juhlat silloin myöskin. Jee. Yeah. Koska tuuli järjestää juhlat. Jee. Yeah. Tittrytti. Ja kohta mennään kotia kohti. Muuhun. Tolpan nakas tuolla metsä. Niinku jumbon se. Saavumme Suomeen. Ja yksi maa lisää. Viimeinen, mutta ei vähäisin. Suomi, Finland. Suomi, Finland. Uhuhu. Nähtiin kyllä tässä täällä Turussa ja täällä on joku Turkupäivä, niin tuolla jotain ilotulituksia, niin viedään se sinne. Sitten alkaa meidän kotimatka. Tuo möllykkä on siis kuutua. Turku, nätti kaupunki. Vika stoppi Lohjan ABC. Vantaalainen nähtävyys. Jumbo. Jos se sunnuntai laskee, niin joo, 15 päivää. 15 päivää reissussa. Ja nyt saavutaan lähtöpisteeseen, eli topdiskille. Napataan sprinteri tosta ja suppa lähtee. Oliko hyvä reissu? Kyllä, kiitos. Kyllä, kiitos. Sitten kotia kohti. Kello onkin jo melkein 11. Pari kymppiä. Minkä väri on? Onks niitä vapaita? Aidogi. Tämä vihreä. Aidog. Olisiko mä hibla, jos on yhtään niinku piippari tuntunut. Heippa! Heippa! Me lähdetään nyt sprinterillä kotia. Hetkeksi nukkumaan. Rinun kyydissä. Juha pääs ajaa. Tuttuja maisemia täällä. Siis ihan parasta. Moi! Antjo! Nyt se unohti, että mä olin oltu reissussa, mutta ihan best. Oli nähdä pitkästä aikaa. Ihana viesti. Kiitos. Pikkusen tavaraa. Ups. Moi kultaa. Moi. Oliko kivaa kotona? Nyt me ollaan taas täällä. Olet ihan karvaturri. Pitäisikö sinun käydä parturissa? Pitäisi käydä. Niinpä. Voi sun kanssa. Kotona jälleen. Tavarat laitettu about paikoilleen. Ja huomenna siivouskeikalle heti aamusta. Kiva, kun seurasit meidän matkaa. Oli ihanaa. Moikka! Woo!